niin. No niin, ja nyt on ilmeisesti sitten tarkoitus laittaa jäsen Ojajärvi kuntotestiin. Kyllä, täytetään tämmöinen pieni kysely, jossa vähän katsotaan, että onko sulla jotakin tiettyjä asioita, jotka saattaisi estää sun koko. Nähdäänkö me nyt tästä sitten, että tuunko mä juhannukseksi kuntoon? Eihän tästä sitä nähdä. Tässä nähdään tämä nykytila ja siitähän me, se on sitten sun tehi. Eli pieni kysely ja sitten tämmöinen pieni terveystestikortti, joka sitten tuossa testi aikana täytetään ja sitten syötetään nämä luvut tuohon tietokoneelle ja se laskee nämä luvut meille. Eli antaa meille tietynlaisen kuntoluokituksen. Noniin. Kyllä. Minä tällä lähdetään liikkeelle. Minä täytän nämä ja sitten katsotaan, mitenkin jatkuu. Mokasinko mä heti? Olen aikaisemmin. Osallistun vapaaehtoisesti omalla vastuulla. Kyllä. Kyllä. Ihan omalla vastuulla mennään. Joo. No mä voin täyttää tämän sun puolesta. Hyvä. Vaikka sä allekirjoitat sen. Joo, tosiaan lähdettiin tämmöiselle UKK-testikävelylle. Ensimmäinen kierros tässä menossa ja Mikkolan Tuomas tuossa sitten kertoilee vähän tämän jälkeen, että kuinka on mennyt. Vieläkö saadaan mies juhannukseksi kuntoon? Se nähdään tässä 4,5 kierroksen päästä. Katsotaan. UKK-testi on tämmöinen koko kansan kestävyystesti, jossa on tarkoitus 2 kilometrin tasaisella kävelyvauhdilla saada ihmiselle jonkinlainen kuntoisluokka. Ja siinähän tietysti tekijöitä on se, että kuinka nopeasti kiertää tuon 2 kilometriä ja mikä on sitten loppusyke. Ne on niitä semmoisia mitattavia ominaisuuksia. Ja totta kai tässä hyödynnetään sitä sun omaa ikää ja painoa ja pituutta ja liikuntaaktiivisuutta. Ollaanko aikataulussa vielä? Hyvä. Ohja oli reipasta kävelyä omaan tahtiin vaarantamatta terveyttä. Okei, okay, kyllä. Mites juomapisteet, onko ne? Ei ole tässä, ei ole. Juomaan kyllä pääs. Ai. Välitankkauksia ei voi ottaa. Doping-testiin pääset kyllä sitten. Ja tämä on enemmän tämmöinen kuin kestävyystesti. Tämä ei ole mikään maksimi eikä mikään varsinainen kuntoilijoiden testi. Mutta vähän saa tietoa siitä, että missä keskimääräisesti omaa ikäluokkaan mennään meidän suomalaisessa populaatiossa. UKK-testi aika vanha testi, hyvin käytetty. Eli tosiaan 5 kierrosta tuossa 400 metrin radalla kierretään. Ja tämmöistä se on. Okei, ja maaliviivan jälkeen sitten otetaan paita pois ja otetaan syke. Riittää, että nostat tähän. 126. Tää on jälkimmäinen näytti 129. Joo, saattaa vähän jännittää. No. Vähän alkaa jo sipsimään. No mikä se on fiilis? No. 2 kilometriä maailmaa ympäri. 2 kilometriä on taas parempi kunto. Hyvä. Eikö? 2 kilometriä lähempänä juhannukseksi kuntoon. Kyllä. Ja ollaan perinteikkäällä kentällä muuten tässä. Kyllä. Täällä on juhannuksena. Ei ottanut Valentin Kononen muuten käyvä. En tunne niin pitkä listaa, mutta harvemmin on kävelijöitä ollut. Mutta joo, 2 kilometriä. Nytkö mennään katsomaan sitten? Hyvä, mennään katsomaan vähän lukuja, miltä ne näyttää. Siinä huomioidaan tosiaan tämä kävelyaika ja tuo syke. No niin, mennään katsomaan. Sinne niin, joo. Nyt lyhyt yhteenveto kameralle. Sun kuntoisuudesta. Annas mä vielä katon niitä lappuja. Nyt tulee faktat papereista. Kyllä. Mikä on tulos? Kyllä, vielä on kesäksi kuntoon mahdollista. Juhannukseksi. Juhannukseksi. Vielä juhannukseksi. Eli jos tässä nyt sulle antaisi lääkettä, niin 2 kertaa viikossa tämmöistä lisää reipasta liikuntaa. 1,5 tuntia tunti kerrallaan. Silläkin päästään jo alkuun. Eli tarkoittaa sitä, että meidän pitää ottaa lisää lajeja. Kyllä, lisää haasteita. Ja yleensä on se, että vähennä istumista. Liiku enemmän. Sekin on jo hyvä ohje. Vähemmän paikalla olo. Ja sama ohje sinne kameran toiselle puolelle. Kyllä, kyllä. Kaikilla on mahdollisuus vielä juhannukseksi kuntoon. Telkkarit kiinni ja vähän liikkuu. Ota kaveri mukaan. Ei kannata yksin lähteä tarraamaan sinne. Näin. Noniin. Mutta tästä jatketaan. Hyvä, kiitos.